pystytään tänne esiintyksijärjestelmään, niin tekin on teille täällä. Mä kysyn sieltä vähän projektina puhuttiin. Joo. Tämä on uusi viikon lause. Tämä edellinen. Tämä on uusi viikon lause. Tämä edellinen. Kivipohja. Kauhlaani. Kauko sä olit? Niin. Mihinkä? Niin, digibot. Ai jaa, sikä on. Ajoin. Ajoin. Jaa. No, mua on se boksi. Mä näin yhden. Tää on se uue. Näin. Sitten voi olla kaikki tyyppi, kun ollaan tässä. Kauko sä olit? Niin. Niin tiedä. Ei saanut yhtään nostaa, niin rettiä velkoja, toisaa hiiliä, että joku, se itse toivo, ei pysty paljon puhumaan, mutta se on vähän. Joo. Niin. Niin, hän ei tule sitä toisaalta. Niin, se on sanonut vammaa, että sä et ole, niin se kävi, että se tuli.